on mukava tyyppi. Hei kaveri! Onko se vapaa? Mun vuoro on loppu. Herra, minun vuoro on loppunut. Tuusulaa. Anteeksi, minä juuri sanoin, että minun vuoro on loppu. Haluatko se rahaa? Eikö teikäläiset halua aina rahaa? Mä äsken sanoin, että mun vuoro on loppunut. Emme mene mihinkään nyt. Mihin? Tuusulaan. Juu, herra, mut missä Tuusulassa? Herra! Mitä vittua sä teet? Herra, sun täytyy poistaa autosta nyt. Sä haluat mun rahat. Etkö haluakin? Saatana negri. Te pakolaiset, te ootte vittu samaa sakkia kaikki. Niin nälkäsiä, että pitää tulla tänne meidän maahan tekemään kaiken maailman rikoksia. Putain! Pois autosta nyt! Kuuliko?